Moro, mä oon Valtteri ja me ollaan Helsingin Gunpointilla testaamassa Berettan pari pistoolia. Meillä on legendaarisen 92 kisaversio, 92X Performance Optics ja sitten on viranomaiskäyttöön tehty polymeerirunkoinen Striker-pistooli APX A1. Aloitetaan tästä kisavärkistä. Kyseessä on suhteellisen painava, täyskokoinen metallirunkoinen 1-toimi, 2-toimi pistooli. Ja jos aloitetaan täältä kahvasta, niin vähän lyhyempi, mutta isohko kahva hyvillä karhennuskuvioilla edessä ja takana. Kahvapala on wraparound-mallia ja originaali on aavistuksen sileä mun makuun. Lockripsiltä tai muilta valmistajilta saa toki tarvikeosia. Majavahäntä on jatkettu, eli se on tällä suurennettu. Antaa aika hyvän tuen tuolta peukalohangasta. Runkokiinnitteinen molemminpuolinen varmistin. Se on joissain malleissa ollut aikaisemmin tää luistin perässä, niin tää tuntuu paremmalta, luontevalta laittaa pois ja päälle. Hana on kevennetty, tuollainen luurankomallinen. Tähtäimet raudoissa takana musta sirohahlo ja edessä punainen kuitujyvä. Luisti on leveämpää Brigadier-mallia, missä on karhennukset edessä ja takana otepinnoilla. Piippu on päältä auki, eli sehän käytössä kuumenee ja sitten jos varomattomasti lataa, niin siihen voi näpit polttaa. Se täytyy ottaa huomioon käytettäessä. Luistin liikkeessä piippu ei myöskään nouse. Raskaan luistin lisäksi tämä on optimoitu sitä rekyylituntumaa tuolla piipun liikkeellä. Eli kuvaan eteen ja taakse. Kontrollit on muuten oikeakätiselle optimoitu, eli luistinvapautin salpa on vaan vasemmalla puolella. Purkuviivussa on tuollainen pieni hylly peukalolle. Toimii indeksipisteenä, jos ei sitä erikseen halua painaa, mutta se on myöskin vaan oikeakätiselle. Lippaanvapauti on vähän suurennettu ja on käännettävissä myös toiselle puolelle. Liipasin on tässä huippuluokkaa. Yksitoimisena erittäin selkeä laukaisukynnys. Etuveto jonkin verran, mutta se on säädettävissä samoin kuin toi overtraveli kynnyksen jälkeen. Kaksitoimisena tosi tasainen vastus. Erittäin hyvä tuntunen. Tässä Optics Ready-mallissa on tähtäinlevylle paikka tällä hetkellä kiinni Aimpoint Acro C2. Mukana tulee 2 15 patruunan lipasta. Sitten tämä viranomaisvärkki, eli polymeerirunkoinen Striker-pistooli, melko suoralla kahvaprofiililla. Kahva on mun maku aika pieni. Tässä tulee 3 erikokoista backstrappia ja tää on nyt se suurin ja siltikin ei jää oikein tilaa tänne, mutta mun käsi on niin iso. Tässä on molempikätiset kontrollit. Lippaanvapauti on vaihdettavissa, luistinvapauti on molemmilla puolilla. Luistissa aika hyvät serraatiot, suht vihaset noi otepinnat, mistä ikinä haluakaan ladata, niin pitää. Jälleen kiskokiinnitys valolle. Beavertail on aika pitkä, sekin on vähän jatkettu tässä. Tähtäimissä sama systeemi, takana musta sirohahlo, mutta jyvässä on valkoinen piste. APX A1 mukana tulee 2 17 patruunan lipasta ja pieni design detalji, ihan hauskan näköinen toi lippaanpohja mukailee tätä kahvan pohjan muotoa, tuosta lovea ja siitä saa jopa vähän tukea pikkurille. Seuraavaksi lähdetään ampumaan. 92X Performancen tuntuma on ehdottomasti kisanen. Liipasin on äärimmäisen herkkä ja rekyylivaste on tosi pieni. Piste ei juuri kato ikkunasta, kun tää ampuu ja on kyllä miellyttävä. Eikä ole hullumpi tää APX-säkään. Kohtalaisen tyypillinen polymeerirunkoinen Strikeri, mutta silti aika pehmeä tuntuma ja pikkusen enemmän se tietysti vikuroi kuin metallirunkoinen kisapyssy, mutta ei lainkaan hullumpi tämäkään. Liipasin on ehkä kevyemmästä päästä niitä duty-liipasimia, sellaisia mil-spec. Ei ole herkistelty, mutta ei missään nimessä mikään jäykkäkään. 92 kisaversio 1700 € ja omia esimerkiksi IPSI Production ja Production Optics luokkiin tai SRA Openi. APX
on erittäin hyvä vaikka TST-luokkaa. Kevyt kantaa koko päivän ja hintaa 1 000 €. Nähdään radalla ja kisoissa.